mitään, pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. Se on laipotti, moro. Joo, tiedän, ennen kuin edes aloitetaan, niin tiputetaan painoa ja blablabla, terveysjuttuja. Joo, joo, ymmärretään. Älkää laittako siitä viestiä. Sitä paitsi se terveysjuttu alkaa vasta ensi viikon maanantai. Nyt vaan lämmitellään vähän. Ja näähän on siis, näähän on kaikki nämä herkuthan on Mad-Manin herkku, ei mun herkku. Se antoi vaan sen verran nää tähän, että maistetaan ja Mad-Manin syö loput sitten. Alright, mitä meillä on tossa? Oli sittarissa, oli alennuksessa vähän noita suklaita ja muita, niin oli pako kokeilla, varsinkin aina kiinnostaa nämä Baileysin jutut, koska nämä on muuten niin helvetin kalliit, ettei näitä laski ostaa. Mutta lähdetään tosta nyt painaa, niin oli tämmöinen oranssinen Oshee. Tästä on vissiin joku sininen versio, on joskus sitä maistanut. Henkilökohtaisesti tykkää kyllä kovasti, koska se on niin kuin noissa limujutuissakin, niin mä en välttämättä siitä hiilihaposta aina niin välitä, niin mä itse asiassa tykkään näistä, tai ainakin siitä sinisestä versiosta. Tämähän nyt ole mitään kuin urheilujuoma, niin tässä on vähän nyt urheilua, niin eikä nyt silti, tässä kun lässytetään, niin on tässä nyt tänäänkin jo pelaamassa 6 tuntia ja kaikkea muuta, että on tässä vähän poltettukin. Maistetaan. No ei se nyt hääviä ole, mutta ihan jano juonana, niin ihan hyvä. Ei mä en lähtis mihinkään limppareihin ja muihin vertailemaan, koska toi nyt on tommoista litkuu niin kuin on, mutta ihan juotavan makusta. Okei, maistetaan tosta noin. Niin, sit oli uutuus, en mä tiedä sanoinko mä jo, mutta joku super crunchy chili ja cheddar, maistetaan sekin. Mutta otetaan tosta nyt, niin Baileysin Chocolate Truffle Strawberry and Scream. Katsotaan jos saadaan. Onpa nätti pallero. On oikein nätä, kun laapotin. Kun laittaa, no en laita kahta rinnakkain. Ehkä ymmärrätte mitä ajoin takaa. Maistetaan. Näyttäisi vähän olevan jotain tummempaa suklaata. Aika kiva. Tosi kermasa. On hyvä. Näette normaali hinta oli, tää oli jotain 8 €. Ja vähän siinä sekoiltiin niiden hintajuttujen kanssa, niin nyt ei ole ihan täyttä varmuutta paljonko tämä oli, mutta ilmeisesti siellä jossain 2-13 € paikkeilla. Okei, otetaan Super Crunchy tuohon väliin. Niin, hyvä oli, hyvä mansikan maku, on hyvin kermainen. Jos hintahommelit unohdetaan, tai sanotaan, että tulee 50% miinuksella, niin ihan jees. Sitten meikäläisen lemppari, nämä on näitä uutuusjuttuja, näitä superkrantseja, tykkään kovasti. On hyvä tuoksu, hyvä juuston tuoksu tulee. Ja vähän on ehkä mietomaku. Chili tulee pikkusen tuolta taustalta ihan kivasti. Aika sopivasti itse asiassa. Vähän nyt häiritsee, tässä on joku semmoinen jauhomaisuus. Ja vähän on tää koostumus, ei oo ihan. Onpa jännä. Tästä on se toinen Super Crunchy, mikä tuli silloin joku aika takaperin. Se on ihan super hyvä, mutta tämä ei ole samanlainen tämä koostumus. Jännä on semmoinen jauhomainen vähän toi pinnasta jotenkin. Ja siis nyt en tarkoita, totta kai siinä on sitä juustojauhetta ja muuta, mutta ihan siis semmoinen jauhomainen.
Eikä ole crunchia oikein. Vähän semmosia löllyköitä. Joo. Vähän ehkä jopa pettymys. Pakko sanoa. Ei nää nyt siis pahoi ole tietenkään. Kyllähän nää nyt syö, mutta... Ei ole niin hyvä kuin se, mikä tuli silloin joku aikaa takaperin. Joo. Cheddari ei maistu oikeastaan yhtään. Toi chili tulee ihan kivasti. Mutta jos ne crunchit oli 5/5, niin ei tälle kyllä voi antaa kuin joku 3, ehkä 3.5/5 korkeintaan. Vähän erikoinen. No, eteenpäin. Chocolate Collection Baileys. Tämmönen hässäkkä. Ja nyt alkaa sitten tää, miten tää aukeaa taas. Tostahan se aukeaa. Tai sitten ei aukea. Elementti näiden laatikoiden kaina. Tuo vähän chili. Jännästi, kun sellainen kuiva chili menee tuonne kurkkuun. Siis mikä juttu taas? Kyllä taas apinaa korjataan. Miten vitussa tää aukeaa? Anteeksi taas kielenkäyttöön. Ei hyvää päivää. Niin kuin tuossa on joku teipit vielä. Ei ehkä pysty syömään. Rikt. Tuo ehkä menee järkeä. No niin. Täällä on 4 erilaista. Ja näkee tosi hyvin. Ilman silmälasei. Ei lähde nyt erikseen hakemaan. No joo. No onpa kääpänen. Täytyy sanoa, että jos normihinta on siinä 12-13 euroa, niin morjes. On kyllä vähän nihkeä. Täytyy sanoa, että jopa alennushinnalla 6 euroa tästä, niin ei saatana. Toivotaan, että nämä on ihan sika hyvin. Ensimmäinen on Bailey's Original Milk Chocolate. Ei Milf. Ei mitään ihmeellistä, ihan hyvän makuinen. Toinen on sitten joku dark chocolate ilmeisesti. Lure dark chocolate tai jotain sinne päin. Onhan nää nyt niinku hyvän makuisia. Joo. Mut ei kyllä hintansa väärittää. Baileysin Salted Caramel Milk Chocolate. No joo. Vähän kylmäksi jättää toikin. Ja sit on white chocolate. Joku brr. Hyviä. Tylsiä. Kaikki on oikeastaan maistuu ihan samalle. Ei niinku mitään eroa oikeastaan. Joo. Summauksena varmaan niin ihan nää oli kyllä ehkä, täytyy sanoa, että nää oli ehkä parhaimpia. Nää oli kyllä niinku, jos unohdetaan hinnat kokonaan, niin lähestulkoon 5/5 tai tämmösiä suklaapalluroita. Että tosi hyviä. Supercrunchit ei nyt oikein iskennyt. Ihme poltekkiin jälkeenpäin, vaan kielessä ja kurkus. Ei oikein iskenyt. Tää nyt on niinku... Tietysti jos tästäkin unohdetaan hinta ihan täysin, niin onhan nää nyt ihan silleen kivan hyvän makuisia, mutta tylsä rasia kummikin. Ja oshe nyt on oshe, menee, menettelee. All right, se oli siinä ja laapotti kiittää ja kumartaa ja hei hei.